Everybody needs to know, let go. Stirring up, create rings. We make something out of nothing. If you believe, hold on tight. Scream into the night. Make it all glow. Dress up inside. Kastama tota sullikuorma siitä. Sullikuorma, joo. No, nollappa nyt. Aika köykäisen oloisia tuntuu nämäkin ole. Ei tarvi hirmuisesti tuota. Ootella painoja, milloin minä täältä olen. No niin, siinä missä minä se nopeutettu lastauspätkä oli sitten se kuormantekoon. Niin. Se oli nosturi päällä tasan 74 tonnia. En tämmöisestä kuivajaisesta tietenkään. Hirmuisia voi ootella. Joo. Oho. Pikkusen on kaukana tuo vino tuossa on saanut olla. On saanut olla vähän lähempä. Mukavan lupsakka ilman. Tää katoli vissiin 15 astetta, kun tää oli, kun minä tän siimeksen käännyn. Ihan on mukava keli. Vai eikö se mukaan pitää nyt taas tuota... Mukaan siniseksi muuttua kartta loppuviikosta, että se on. Yleillä kovaa paikka, kun ei tuota, pysty enää muuta kuin koko kesältä vaan puhumaan, että oli ennätyshelteinen kesä. Ei ole kyllä mitenkään erikoisen lämmin kesää kyllä ollut. En ainakaan meikäläisen Playboy-mansionin mittareiden mukaan. Niin ei ole hirmu tuota hellekeli ollut tuota koko kesää. Viime kesä oli, jos tämä edellinen kesä oli, niin oli kyllä lämpimät. Oho.
tökäältä, kun oli yleinen niin pitkä. Joo, siihen oli tullut kommenttiakin joku, mikä se oli kirjoittanut. Opettajaksi lähtevä. Mä kerkisin siihen yhdelle videolle jo ennen sitä, niin mainitakin tosi jo sen. Sen. Rajamäki-keisi sille. Niin siihen vielä jo, kun minä, että olisiko ollut opettajaksi, niin kyllä, miksipä ei. Mutta se oli tosiaan siinä ne syyt oli, mitä oli että mulla ei ollut sillä vajaa 2 vuotta ollut virma vasta itselle. Ja se oli kuitenkin se oma virma oli niin kuin se, että pitää kuitenkin. Pitää sitä kuitenkin vielä jatkaa sen niin toimintaa, mihin se on tarkoitettu, eli puu aion. Niin en kehannut tosiaan siihen lupaa. Ja niin kuin sanoin, että justiinsa se, että mitä jos olisin kyllästynyt siihen, niin kevääseen mennessä esimerkiksi. Niin, tai eikö se oli niin kevääseen, kun se oli minun mielestä vasta niin tarkoitus alkaa. Minun mielestä se oli, että se piti seuraavana kesänä vasta alaa. Niin se taisi ollut. Siinä kuitenkin oli, minä sanoin, että muutama kuukausi. Kun minä jälkeenpäin sitä mietin, niin kyllä se taisi olla, että se oli niin seuraavalle kevät kesälle tai jotain. Niin sillä se oli se aloituksen suunnittelu, mutta siinä tykkään kyllä neuvoa ja oon niin tosiaan niin kuin sanoo siinä Varsovasta tuloa videolla, niin oon antanut neuvoja ja muuta aina, että jos on näyttänyt siltä, että ei niin kuin jos kysytään, että tai sanotaan niin, että kun ei onnistu, että kun vino on niin huono, niin on kyllä neuvonut ja on minun matkassa ollutkin niin sanotusti keltanokkia, ja jotka ei ole paljon puuta niin lastannut ja muuta, niin on kyllä on. Olen ottanut siihen asti, että olen kuorman sijoittu ja lähettää peräkannaa ajamaan. Olen neuvoja antanut. Tässäkin firmassa on. Silloin kun se tuli meille se tytär ajelemaan, niin monta viikkoa ajettiin peräkkäin ja joka kuorman ootin, että se saa tehtyä ja annan neuvoa sun muuten. Pysyisköhän nuo tuolla? Eikä mulla ykkönen, että se vaihelaatikko, kun mä niinku mennään niinku yhden piiriin hydrauliikka. Ajaako mulla kierrokset niin pienelle? No. Joo, siellä oli vielä tuommoinen pätkä. Katsotaan mitä näkyy tässä. No paninko minä vanhimmin äkkiä nauhoituksen päähän. Joo, niin tosiaan, että ei tullut siihen lähettyä.
jos se sattuu se mielenkiinto lopahtava. Ja kun en mä siihen mennessä ollut ajanut puita edes kun vajaa 15 vuotta, niin sitä oli vielä niin kuin virtaa ajakin puita oikeasti. Pakko kahtaa se pumppu. Vähän kuulostaa, että niin kuin oot yköisellä vaikka. No niin, ihan se oli, minä sanon. Että kun yletintä työntää ja taittopuomia työntää poispäin, niin ei jaksa tuota tehdä. Ja yletimen työntämisen kun lopetat, niin se sitten pomppaa tuota. Kun jänis tuo puu. Kumpipää mulle pitää lähteä. Mun on menee pyörähtä pääkä. Oi. Joo, jo siihen editointihommaan tuli kans tuota vähän kommenttia, että vois tuota, ei jos mikään huono idea tehdä siitä. Minä voin tehdä semmoisen, eihän mullakaan hirveästi ole sillä editoitavaa, mutta tuota näissä pätkissä, mutta tuota ja enkä ole mikään ammattilainen tosiaankaan siihen, mutta ne perusjutut tuota voi näyttää ja miten liitetään musiikit ja miten katkotaan sitä aikajannaa siinä ja no se riippuu, mutta periaate on kaikissa noissa kolmea erilaista editointiohjelmaa käytin sitä Microsoftin sitä, mikähän se oli se ilmanen, sille ei tehnyt mitään, se kaatuu niin koko ajan. Sitten oli mikä DaVinci Revolveri, se on se yksi, niin sitä kokeilin ilmaisjakson verran. Mutta ei, en minä sitä oppinut käyttämään. Se piti mulla sitten sillä Microsoftin ilmas tuota ohjelmalla tuota editoijanne loppu en minä saanut tuota. Se oli jotenkin niin moniselekonen. Mutta nyt mulla on tuo Filmora, mikähän se on se Wondersare. Niin se on maksullinen on tuota maksullinen editointiohjelma se on, mutta tuota ei se siihen näe, että tuota kuin helppo sitä on käyttää, niin mielellään sen maksaa sen. Onkohan mulla 3 kuukauden välein se laskutusjakso, niin se taitaa olla joku 750 ruun luokase. Eli kaareen vajaa 70 euroa. Jos en väärin muista. Musiikkia ota, eli sehän pitää olla tuota, tekijänoikeusvapaata musiikkia. Mitä soittaa näistä, että eihän tässä edes saa pihän laitettua YouTubeen, mutta se tuota, ei pysty kaupallistamaan. Eli niistä et saa niinku rahaa sitten niistä videoista, missä on tekijänoikeuden alasta musiikkia. Eli jotain metallikaa, jos laitat soimaan sinne, niin se siinä tarkistuksen yhteydessä sitten tulee, että videosta löytyy sen ja sen tekemä biisi ja videota ei voi kaupallista ja se näet, että se sanoo ihan niinku biisin nimen ja kaikki, että se on sen verran hyvin tunteo. Pelit ja vehket, tuo se tarkistussysteemi, ne automaattisia ne on, mutta nehän tunnistaa musiikit ja muut.
Niin, mulla on Epidemic Soundille on lisenssi, sieltä on ostanut lisenssiin ja en muista sen hintaa, mutta se ei hirmu kallis ole, se ei muistaakseni monta eurossa montaa euroa kuukaudessa ollut se Epidemic Sound ja sitten toinen on, mikähän se on, sitä ei tarvi ostaa, sitä minä muista mikä sen nimi oli, joku No License Music, vaan mikähän se oli, en muista mikä se oli. Mutta jos minä teen sen videon, niin minä voin näyttää ne molemmat. Sieltä saapi ne musiikit sitten kaivettu. Voi ne tosiaan mitään lisenssit ostaa siihen. Ja nämä toimii sillä periaatteella, että siinä ostetaan sen lisenssi, niin se kirjaudutaan sillä YouTube, missä, sillä sähköpostilla, millä on YouTubekin. Ja sitten muistaakseni sinne laitettiin, että millä sosiaalisen median alustalla ne käytetään sitä musiikkia, niin sieltä valittiin sitten YouTube, ja se piti muistaakseni linkittää se kanava siihen lisenssiin sitten, että kun ne tietää kopat tarkistukseen video YouTubelle, niin ne huomaa, että se on Epidemic Soundin musiikkia ja tai sieltä otettua musiikkia, niin ne pystyy sitten niinku kohdentamaan sen musiikin siihen minun tuota lisenssiin. Ne tietää, että täällähän on Strokingillahan on lisenssi olemassa. No. Näytä näyttämään tänne tuo yksi puu. Niitä on tosiaan niitä ilmaisiakin olemassa, mutta minä en tiedä kuin paljon niitä on saatavilla. Ja sitten niissä ilmaisissa on se vielä, että ne pitää sitten aina muistaa. Pitäisi muistaa mainita, osassa näkyy lukeva, mutta mitä minä muutamia sitten ilmaisesta musiikkipalvelusta ottanut biisejä, niin niissä ei ole tarvinnut niinku mainintaa erikseen esittäjästä. Mutta jos vähän parempia meneviä biisiä on, niin siellä lukee siellä reunassa, että kopio tästä nämä biisin esittäjä ja tekijän tievot, ja mitään liittää sitä siihen videon kuvauskenttään. En ole semmosia ottanut, kun minä tiedän, että minä en muista kuitenkaan liittää niitä nimiä siihen, tulee vielä tässä sanomista, niin minä olen tämän Epidemic Soundin asiat, ei nyt tarvitse kuin ladata vaan menemään kahtelee, eli siellä on genereittäin pystyt, siellähän en tiedä kuinka on varmaan miljoonia biisejä on. Ja sitten on YouTubessa on ihan kanava on Epidemic Soundille ja niille, niin sinne tulee sitten viikoittaa aina jotta uusia biisejä kuunneltavaksi. Pistää vaan mieleen niitä. Ja sitten paljonko kahtoo noita Amerikan tubettajia, niin sielläkö on musiikkia sitten, niin minä ihan puhelimella on. Eli nää, mulla ainakin on siinä Androidissa, niin se Googlen se sarake siellä ylhäällä, niin siitä kun painaa sitä mikrofonin kuvasta vain, niin sillä pystyt kuuntelemaan. Siitä painetty se tulee se ikkuna auki, sen alareunassa, että hae musiikkia, vaan kuuntelee musiikkia, miten sillä lukee. Siitä painat vaan, niin sehän kuuntelee sitten, että mikä biisi se on. Jos se vaan tunnistaa sen, niin se näyttää sitten, että mikä se on se biisin nimi ja mikä on esittäjä. Niin. Ja se tietenkin näyttää, että mistä se on. Mistä palaverusta se saa pistää musiikkia, että onko se YouTube, jos sinulla lukee YouTuben musiikki, niin se todennäköisesti jostain Epidemic Soundista löytyy sitten se pätkä.
tääkin tästä ei vaan ihan kuormaa tullut. Tää vähän näyttää, että se tulee kuorma. Mulla tulee toisella puolella vielä vähän jäljellä. Mä en yltääkö sinne. Mahtaa sinne juuri yltäis vähän ja muutama kohdalli. Muutama kohdallista jäävi vaan. No. Tietenkin sattuu, kun vähäiset tolopat haatalle. Että jääkö se tuon tolopan nokkaan kikottamaan tuo yksi puu vai ei se ollutkaan. No. Ei keren ihan tipahtako. Vaan tällaista laatis sisään pääsi. Oi. Nyt tippuu kaksi puuta, kun minä yhden jo pelasin. Ei tippunut kuin yksi. Oli ihan vitun marjatava tuota, niin se ei. Jaa, sekin oli siellä. Viime tämä pannaan tuuhun, siinä on vähän kohoatus. Ja siinä mahtaa alkaa olemaan. Noin ja varmaan tuos. Justiinsa, tai oi kun jää nokin. Niin se vaan kuu mauhoittaa siin. Kuu mauhoittelee joo. Paljonko siihen tarvitaan? 17 tonkkaa. 17 tonkkaa. Jospa se riittäis tämä loppupinos. Se on kyllä kiiku jakaa. Ei vaan riittäis. No, lasta ton menee. Hän näkee tässä lastauksen aikana, että loppuuko se vaan. Mitä se tekee? Täällä on tarkoitus katsoa kuusi tukkia, mutta eipä niitä ollut kaksi nippua oli siinä. Pitää tuota suunnitella, että mistä siihen saadaan täyttää. Meillä ei oikein täällä ole noita tervolampuita oot täällä likimaikkaan. Pitää katsoa sieltä tulla ylhäällä. Meillä Pajalan suunnalla kyllä on tervolampuita, että jos sillä sattuu olematta siellä on. On tuota reilu nippu jääpi, niin sillä on se menee tuota. Tuopi sen reilun nipun tänne ja porukkaa vaikka hallin pihalle ja kävi täältä täyttöjä hakemassa tuolle sullille. Täältä ottaa sieltä reilun nipun tukkia ja havuja tuopi sitten loppukuorman tänne ja ottaa ne tukit jonnekin. Täällä kuitenkin havukuittua on, niin sillä sitä saavi tuota. On niitä joskus sillä on tehtykin tuota. Tuotu tuota.
jostain muualta se mitä on tarvinnut. Havupuitoista niin paremmin on täällä alhaalla tarjolla kuin kuusitukkeja. No. Tommonen siihen. Ei saa jo keskiviikko ilta tosiaan. Ennen kuin yksi yökruorohupi. No niin, tietenkin niin sieltä kun kunnon koorallisen otat, niin jostain oksahaarasta roikkuu. Noin ja... Sen verran leukoja auki, että se sopii alempikin tuota kyytti. Tuleeko tämä video jo uudella koneella editoituna? Saanko minä sitä pelittelemään? Miksipä sitä ei saa? Näytöohjaa sinne vissiin saattaa irti olla, ainakin velipoika se sanoo, että tuota. Se voi olla irrallaan, että se on sen verran heidän herkkä kavistus. Mulla ei ole minkäänlaista käsitystä, minkä näköisiä ne on sinne vehkeet. Tietenkin voi sinne googlettaa, mutta ei ole tullut niin paljon. Paljon jo googletettu, mutta ne irrallaan saattaa olla se näytä ohjaava, ei se vissiin ole tökätä paikalleen vai... Vehket käynti. Kevennetäänpä vähän niin samalla kun nostetaan. No tai kun puristetaan kiinni. Oho, tuo puu on takanippua vasta otetaan se pois. Ei katkia ja tipahat kun tuonne tuo rungon välillä. Hyvin herkästi, kun se tommonen pätkä tipahtaa, niin tuota, oi vittu, semmonen kannustatus. Hyvin herkästi, kun tommonen pätkä tipahtaa tuonne
niin se niittaa aika herkästi jonkun ilmaletku sieltä pois. Se oli ojaa, tai tommonen kolo, tuossa on näyttäminen siihen lyövä, eihän se yltänyt edes nivuun pääsi. Ei katso, 40 koloa, niin ne pitää katsoa, mulla pitää varmaan siirtää tuohon. Joo, ne on joo, sehän tota tosiaan vakia kommentaattori Selby Mustangi kirjoitti siellä tästä hupparista, niin joo, siis joo, kyllä huppareita saa. Mulla onko ne L-stä 3XL on hyllyssä ja 60 on niinku hinta postitettuna sisältä on siis postittu. Sisältä on siis postituksen se hinta. Kuinka paljon tuohon? Pitääkö mulla siirtää? Kyllähän minä otan jo siirtää. Mä menen niin urkkimiseksi. Missä mulla on ketti? Tuus. Sattuiko ne kumpikin kohon? No. Pitääpä nykäästä 5 metriä ette. Oho, eläpä Pannaanpa stand-by-tilaa päälle, niin ei tuota aiheudu vaaratilanteita, kun lähtee tuon pytään. Liikkuskohan sen verran. Joo, olet alhaalla. Kyllä käytän kuormaa jo päälle. Rataas pitää sen verran. Mä nyt muistiaikana ihan kakkosvaihe päälle. Ei tarvitse taas kirvata, että ei vinssi liikahtele, eikä tuo muutenkaan. Ja piristävää sumppia mukitolkuu. Sulli kulussa sellunpilaaji. Kuiskaa ja rajan takaa huusi pankkaa lisää rahaa likoon, jotta Pekka saas lintuja. Tää näitä oli kaikki näitä. Munaa, eiku sanan muunoksi. Se on kyllä jännä. Iätä ajat ihmiset on näitä sanan muunoksia kertoneet ja kaikki ne ei ymmärrä niitä, että piristävää sumppiahan varmaan, liikko maailmanhistoria ensimmäinen sanan muunnos mitä on olemassakaan, mutta ei niinku ponjata, mutta eikä sille. Sehän on vaan mukavampi, kun ei jotkut kun ei ymmärrä. Niin oli tuossa, onko se Suomi-popi aamussa, kun se oli, kun se tuo se Janni Hussi oli siinä ja sitten tuo Jaajo Linnanmaa oli ja he näyttivät tätä Tuukka Ritokoskea, mikä on nykyään siinä aamulypsyssä. Kun ne kaikki se rallihommasta
puhuvat tän rallia kukkulalla ja rallin kuhinaa ja mitä siinä kaikkea niitä oli. Tuukka, eikö kahto vai? Että mitä? Ne on semmosia juttuja, joo. Oispa tuossa ajan pohjalla sen verran paljon noita puita, että tämä tulisi tuota täysin rauhia roikkumaan toi just. Pyssiikö? Ei pysynytkö se? Olevasti ei vetänyt yletintä sisään, kun sieltä käsi nostoi sylinteri. No. Kummin pää siihen pitää olla? Etutyviisinä? Onko siinä etutyviisiä minnepäin? Saa sen verran. Luistiko te sen verran, että he tuota? Noin. Justi, näistä tulee kuoraa. Ei kyllä tarvii yhtään enemmän. Noin. 48 donaa on nyt. Se kestää niin olla ihan tasaan, niin jos on 74 tonnia, niin mitä siitä tullut. Se vahtaa olla 24 ja 400 taitaa olla nyt nosturin ja paino, niin sillähän se on 49 ja 600. On niinku nettopaino suopi olla. Mutta sehän saapi olla se 75 puolikas. Nyt on 49 ja 230. Se on se viimeksi eilettä, niin minä vein tuolla seiskarjan tukkia niin eilen illalla. Niin. Nää panin 50 000 ja 3 killaa, kun se oli. Niin, se oli 49 ja mitä hän tuli 49 ja oliko se 800. Se pari sattaa killaa näyttää. Hurlum hei. Tämä se luovuteta ei aleta yhtä korallista enää nosta. Oho, mitäkö tuo muuten ottettu? Mikä paljon enää sitä oli? No, vieläkö se menee yletisissä? No. Tarttuuko näissä? Ei! Minne se jää kiinni? Pitääkö te vähän vettä löysiä sitten? Noin. On se nyt sen verran yli, että... Oi, ei sopinut kääntyä. Oho, se on kommojen jouluvuusi ollut tuossa latvusta aivan vielä. Silviis. Anna mä kinttahat käteesi. No. Ja mutta mä en oo töiskentellyt valoita.